Mitkä ovat punavaloterapiaan liittyvät 3 tärkeintä tieteellisesti todistettua hyötyä? Ensimmäinen on ihon terveys ja ikääntymisen hidastaminen. Punavaloterapia stimuloi kollageenin tuotantoa, mikä voi vähentää ryppyjä, arpia ja aknea. Vuonna 2014 tehty tutkimus osoitti, että punavaloterapia paransi osallistujien ihon sävyä, rakennetta ja kimmoisuutta. Toinen hyöty on lihasten palautuminen ja kivun lievitys. Vuonna 2016 tehty tutkimus havaitsi merkittäviä parannuksia lihasten palautumisessa ja vähentyneessä lihaskivussa urheilijoilla. Toinen tutkimus osoitti, että punavaloterapia lievittää niveltulehduksesta kärsivien potilaiden nivelkipuja. Kolmas hyöty on parempi uni ja mieliala. Vuonna 2012 tehty tutkimus havaitsi, että punavaloterapia paransi melatoniinitasoja ja unen laatua urheilijoilla. Toinen tutkimus yhdisti sen myös stressin vähenemiseen ja mielialan paranemiseen serotoniinitason nousun ansiosta. Punavaloterapian hyödyt ovat todellisia. Voisitko itse harkita sen kokeilemista?